No heipä hei kaikille yrittäjille. Terveiset täältä yrittäjien yhteisötilasta. Tässä on alkuvuosi mennytkin aika haipakkata, kun ollaan koostettu tätä yhteisötilaa ja etsitty yhteistyökumppaneita. Ja nythän meillä onkin täällä hyvät yhteistyökumppanit. Meillä on Muuramen nuorten yrittäjyystalo Innola ja sitten seurakunnan ruokapankki Mannatupa ja tietysti me yrittäjät täällä. Ja tämän tilan tarkoituksenahan on saattaa yhteen nuoret, yhdistykset, yrittäjät ja kaikki oikeastaan tämän kunnan toimijat, kunta mukaan lukien on meidän tärkeä yhteistyökumppani. Ja meillähän kunnan kanssa on ollut aina todella hyvä yhteistyö ja se vaan tiivistyy ja paranee tässä ajan myötä. Ja nämä tilatkin edesauttaa, kun ei tarvitse mennä kun tuosta vähän tien yli ja ollaan jo kunnantalolla ja sieltäkin on helppo tulla sitten tänne käymään. Et tiivis yhteistyö myös näin maantieteellisesti. Ja mitä tässä nyt muuta on tapahtunut? Sitten avajaisethan täällä tiloilla oli 18.8. ja silloin saatiinkin huippupuhujia tänne ja meillä oli väkeäkin kävi täällä 150 arviolta. Vieraskirjaan ei ihan niin monta nimeä tullut, mutta puolet unohti sen kirjoittaa. Ja täällä oli puhujana niin oli tuolta Virkelin Suvi, vilayrittäjä, avasi tämän railakkaasti ja vauhdikkaasti ja Kallila Mikko, Muuramen omia miehiä, niin teki sitten hyvän tämmöisen inspiraatiopläjäyksen kaikille yrittäjille siihen loppuun. Oli aivan mahtavaa. Me saatiin tuolta ihan valtakunnallisia terveisiä eduskunnasta. Sinuhe Valliheimo kävi tuomassa terveiset sieltä. Ja myöskin tuolta Keski-Suomen yrittäjistä Salmisen Petri tuli tänne ja ihmetteli tätä Muuramen henkeä. Hän on aikaisemmin vaan kuullut tästä, mutta nyt sitten sanoi sen oikein ääneen, että kyllä hän nyt tietää, mikä se Muuramen henki on. Ja sehän meillä täällä todellakin on. Tuo vauhtipäivät on tulossa tässä nyt sitten 10.9. niin sinne nyt sitten kaikki mukaan. Tässä on tämä kutsu, mikä on tullut varmasti kaikille ja nyt vaan sinne ilmoittautumaan, että saadaan sitten kaikille varattua ruuat ja muuta. Ja siinä päivällä on se vauhtipäivä siellä Riihivuoren rinteellä. Siellä on mönkkäreitä ja kaikenlaisia pörisijöitä pienille ja isoille ja leikkimielisiä vähän tällaisia kilpailuja. Ja mikä parasta, niin se on maksuton tapahtuma kaikille. Illalla on sitten illalliskortit 38 € ja siellä on myös hyvä ohjelma ja hyvät ruuat. Huomenna torstaina jatkuu täällä sitten nämä perinteiset torstai-kahvit. Sinne on kaikki tervetulleita ja nehän meillä on täällä sitten joka torstai kello 6 alkaen. Ja sellainen mikä ikävä asia pidettiin edellisessä hallituksen kokouksessa tämmöinen hiljainen hetki meidän hallituksesta jäsenistöstämme menehtyi Hyppösen Timo ja äkillisesti kotiinsa ja hyvin surullista. Timo oli aktiivinen, oli meidän kokouksissa aina mukana ja torstai-kahveilla ja nyt tuntuu, että jotain siitä puuttuu. Mutta kaikella kunnioituksella Timolle. Timo oli äärettömän tärkeä ihminen täälläkin. Mutta näin tältä erää täältä puheenjohtajan terveisiä ja palataan ruutuun sitten taas pian. Hei hei!